Jami Faltin julkaisi kuukausi sitten kakkosalbuminsa Kertoimia vastaan ja hyvin pian kävi selväksi, että tämä Indie-levyyhtiön kautta tullut albumi menestyy suomalaisilla listoilla poikkeuksellisella tavalla. Nyt 22-vuotias tamperelaisräppäri on täällä studiossa. Hyvää huomenta, Jami. Huomenta, huomenta. Se on Jami tässä. Kuukauden päivät suunnilleen on nyt sitten albumin tulosta, taisi olla. Itse asiassa tasan kuukausi. Ihan hullu menestys. Mikä sun mielestä tähän mennessä on se kaikkein kovin saavutus, mitä on tullut vastaan? Kovin saavutus, mitä tähän asti on tullut vastaan, on toi Kertoimia vastaan biisin räjähdysmäinen lähtö ja en olisi kyllä ikinä uskonut, että tolle lähtee albumi liikkeelle. Eli vaikka tietysti kovat tavoitteet, niin yllätys itsellesikin. Joo, siis todellakin. En ottanut tuollaista menestystä tuolla levyllä. No kuunnellaan pieni pätkä Kertoimia vastaan kappaleesta, jatketaan sitten. Yes. Kaikkia kertoimia mä menin vastaan. Ei tän pitänyt mitenkään ikinä natsaa. Poikkesin kohtalosta, mut still mä oon asla. Mut mihin vaan mä menen ja mitä tuleekaan vastaan. Se on niin paljon. Julkaisupäivänä 262 000 striimausta tälle kappaleella ja nyt niitä striimejä on sitten jo 3 miljoonaa kasassa. Eli siis aivan valtava vauhtia. Eli kappaletta kuunnellaan edelleen tosi paljon. Toi yhdistää siis iskelmää, rap-musiikki. Trapskelmä on se genre, minkä sä sanot, että sä oot itse luonut. Mistä siinä on kysymys? Trapskelmässä on kyse hip-hopin alalajin, ton trapin ja suomalaisen iskelmän yhdistelmästä. Ne on suoraan sydämestä tulevia aitoja tarinoita ja trapskelmää ei pysty tekemään, jos ei tee sydämestä musiikkia. Niin sulla on selkeästi semmoinen ymmärrys myöskin suomalaisesta iskelmämusiikista. Pystytkö sä sanomaan jotain artisteja tai biisejä, jotka on ollut sulle iskelmäpuolella isoja? Tämä on silleen mielenkiintoista, kun sä oot 22-vuotias nuori mies. No mä oon esimerkiksi kuunnellut tosi paljon J. Karjalaista, Kari Tapio. Mä oon laulannut J. Karjalaisen Hän-biisin 7-luokalla joskus kevätjuhlissa koko koululle. Ja sitten mä oon ollut Voice of Kidsissa pienenä. 13-vuotiaana olin siellä ja sitten aika paljon nuoruuden aikana reissannut Suomen ja Ruotsin väliä laivalla, niin tullut laulettua karaokeisia silleen. Tuossa sun Kertoimia vastaan albumillakin on Hummani hei sample, eli jopa sieltä asti ammennetaan. Mikä siinä iskelmämusassa sua on sitten aina kiehtonut? No se oikeastaan, se tulee ihan kotoa asti. Mä oon romaniperheestä itse ja siellä kuunnellaan tosi paljon iskelmämusiikkia ja tällaista romanilaista musiikkia, niin se ehkä tulee sieltä. Sä oot tosiaan romanitaustainen ja sit sä oot asunut myöskin Ruotsissa ison osan nuoruuttasi ja lapsuuttasi, nimenomaan tukholmalaisessa lähiössä. Miten hurjaa se elämä siellä silloin oli? Flemingsbergissä elämä oli ihan hauskaa. Me frendeen kanssa hengattiin nuorisotalolla, pelattiin jalkapalloa ulkona. Jeesattiin toistamme mutseja, kun ne oli yksin kävelemässä ruokakaupasta kotiin. Se on aika paljon silleen, että mahdollisuuksia on kuitenkin aika vähän. Silleen, että jos sä tee jotain, niin sit sä ajaudut väärille teille. No, minkälaisilla teillä sä itse olit siellä? Mä olin ihan hyvillä. Mä panostin musiikkiin ja kirjoittelin runoja. Ja mun arki oli sellaista, kävin koulussa, hengasin siellä nuorisotalolla justiin, pelasin futista. Joo. No nyt tänäkin päivänä taas tänään taisi olla iso juttu siitä, kuinka hurjaa jengiväkivalta ruotsalaisissa lähiöissä on. Näikö sä tällaisia juttuja silloin, sitä väkivaltaa siellä niin kuin läheltä tai vierestä, kun siellä asuit? Kyllä se raju se meininki on ollut siellä siitäkin asti, kun mä siellä asuin. Joo. No miten sä ajattelet sitä tämänhetkistä Ruotsin tilannetta? Siellä siis isot huumeliigat tappelee ja ihmisiä kuolee ja pommeja räjähtää, niin puhutaan paljon siitä, että voiko tämä kehitys tulla Suomeen. Miten sä itse koet, kuinka kaukana me ollaan siitä Ruotsin tämänhetkisestä tilanteesta? No se on traagista, mitä siellä tapahtuu. Ja liian paljon kuolemia tapahtuu koko ajan noiden juttujen takia. Mä en ole mikään tutkija tai mä en ole mikään poliitikko, mutta mitä mä itse pystyn sanoa, niin mä oon nähnyt, että Suomeen tulee aina
kaikki jutut vähän Ruotsia perässä. Joo. Eli pelkäät pahat, että näin voi käydä. Onko jotain sellaista, edelleenkään et ole tutkija, etkä asiantuntija, mutta kun kuitenkin tunnet sitä maailmaa, niin onko sun mielestä jotain sellaista, mitä me täällä Suomessa voitaisiin vielä tehdä välttääksemme jotain kehitystä? Mun mielestä ne mahdollisuudet, mitä nuorille pitää antaa ja mitkä nuorilla pitää olla, silleen nuorisokeskuksien pitää mahdollistaa nuorille tosi paljon asioita ja silleen nuorisotalot on ollut iso pelastus niin sille itsellekin. No Jami, sä oot saanut myöskin tuomion pahoinpitelystä, joka tapahtuu festivaaleilla ja tässä oikeuden mukaan sä oot siinä potkaissut naista selkää. Mistä siinä on ollut kysymys? Joo, mä oon saanut sakkorangaistuksen ja mä oon laittanut korkeimpaan oikeuteen siitä purkuhakemuksen ja se on otettu siellä käsittelyyn, mitä ei yleensä tehdä tai mitä ei tehdä ilman painavia perusteita. Ja sen enempää mä voin sitä kommentoida, koska se on tällä hetkellä käsittelyssä. Asia selvä. Kuten puhuttu aiemmin, sä tuut Tampereelta ja Tampereella on pitkät hip-hop-perinteet, joista ihan Liepopossesta Petri Nykord oli siellä jo ennen Petri Nykord-aikaa heilumassa. Ja tässä meillä on vähän kuvitusta Still Tre musiikkivideolta, jossa siis toisen tamperelaisräppärin Kostin kanssa ootte. Eli Kostihan on niin ikään tällä hetkellä ehdottomasti yksi Suomen suosituimpia räppäreitä. Onko Tampere Suomen hip-hop-pääkaupunki tänä päivänä? Kyllä Tampere on Suomen hip-hop-pääkaupunki. Se on jyrännyt Jyväskylä oli ennen Tamperetta, mutta nyt Tampere on ottanut vallan. Ja, Tampereella on vähän ollut sellainen kulttuuri aina räpis mun mielestä, että se on silleen, että tyypit haluaa nähdä sun tekevän hyvin, mutta ei paremmin kuin ne. Okei. Okay. Ja se on silleen, että kun sä oot aloitteleva tekijä siellä niin sua painetaan aika paljon alaspäin, eikä niin kuin jengi silleen tsemppaa, mutta Tampere on up now. Tampere on up now. Ja tähän loppuun, niin tänne studioon saapuu Jami, ehkäpä sullekin tuttu mies. Tää ei ole sulla tiedossa, mitä tässä tapahtuu, mutta tässä on siis levyyhtiöstä. Tervehdys. Moi. Elikkä sä olet, eikö niin, Kerrostalo Musicin levyyhtiön edustaja? Kyllä. Se on meidän kahden yhteinen pienlevyyhtiö. My bro. My brother. Ja sä voit ottaa puheet siitä. Sun albumi Kertomia vastaan julkaistiin tasan kuukausi sitten, bro, ja sä itsenäisenä artistina ja meidän kahden ihmisen label teki Suomessa listahistoriaa, ja yksi osa sitä on tässä Kultalevy sun albumista. Paljon onnea, broidi. Kiitos, veli. Siellä Kultalevy. Ihan lopuksi vielä molemmille itse asiassa, Jami, sä oot sanonut ihan rohkeasti ääneen, että sun tavoite on olla Pohjoismaiden suurin artisti. Joo. Istutaan sen verran vielä alas. Istutaan vielä. Ihan lyhyesti. Laitetaan poika tuohon omalle. Ihan lyhyesti Pohjoismaiden suurin, niin ensinnäkin suuret onnittelut tästä saavutuksesta. Kiitos tosi paljon. Pohjoismaiden suurin artisti, nyt uudella levylläkin sä räppäät ruotsiksi. Voiko suomen kielellä tulla Pohjoismaiden suuremmaksi artistiksi vai pitääkö jossain vaiheessa kieli vaihtaa? Ehkä se pitää vaihtaa jossain kohtaa, se jää nähtäväksi. Mä oon mysteerimies. Jäädään odottamaan. Suuret kiitos vierailusta. Kiitos myös sulle. Ja katkon jälkeen jatketaan muilla aiheilla. Se on Jami tässä.